Hyvää pesäpallon täyteistä sunnuntaita kaikille. Tänään on se päivä, kun Sotkamon Jymy uudistunut joukkue tekee ensi esiintymisen kotiyleisö edessä täällä Hiukan pesäpallostadionilla. Vastustajaksi saapuu Seinäjoen pesäpallon ylpeys Jymy Jussi, jotka kovista odotuksista huolimatta ovat aloittaneet kauden hieman kangerelle, sillä alkukauden 5 ottelua ovat tuottaneet vain 5 pistettä. Ja edellisellä kierroksella Pihkalassa nähtiin jopa poikkeuksellinen tilanne, kun kotijoukkue Tahko nousi Jymy Jussia vastaan toisen jakson 4. tasoittavalla 5-0 tilanteesta vielä sekä jakso että koko ottelun voitto. Toisaalta on vain ajan kysymys, koska Jymy Jussit saa pelin rullaamaan talven aikana vahvistuneella miehistöllä. Seinäjoelle kaapattiin muun muassa Vimpelissä vuosikausia menestystä, niitä nyt Henri puputti. Jymyleiristä erityisesti Joni Rytkönen on odottanut tätä hetkeä, kun kuuta nousevaa, ja nyt 6 kautta myöhemmin edellisestä Sotkamon visiitistä se on jälleen todellista. Joni Rytkönen, nyt vihdoin ja viimein on se hetki, kun Jymy pääsee kotiyleisö eteen tänne Hiukkaan, niin minkämoiset fiilikset tässä ottelu alla? No, tätähän on odottanut siitä asti, kun sopimuksen on tehnyt, että kausi on alkanut vajaa kuukausi sitten ja ollaan vieraspelireissuilla oltu koko ajan. Ja pitkiä matkoja käyty pelaamassa ja nyt sitten Hiukkaan pelaamaan, ja se on itse asiassa mulle, niin vaikka onkin aika monta superin kautta tässä pelannut, niin toinen superpesisottelu Hiukassa, ja nyt sitten Jymypaita päällä, niin oikeinkin hyvillä fiiliksillä. Tänään vastassa Seinäjoen Jymy Jussi. Alkukausi ei ole heille varmasti ollut sellainen, mitä he on odottanut. Minkälaista ottelua tänään on odotettavissa? No joo, ne ei kyllä, Jymy Jussit ei ole kyllä pelannut silleen, miten tuolla rosterilla olisi voinut pelata ja mennyt alakanttiin selkeästi, mutta kyllä sekin vaan niin kuin koittaa se aika, että niillä se peli pyörähtää, ja sitten heillä on niin kuin oikeinkin laaja se variaatio, miten sitä pelataan, ja Jukkis ja puputti sitten vielä siihen hakkaamaan pinnoja Lieto oheistaan siinä perässä, niin se on vaarallinen porukka, vaikka on pelannutkin niin kuin alakanttiin tämän alkukauden, että veikkaan vaan, että siellä on isoja muutoksia tullut, niin hauska nähdä illan pelistä sitten. No mitkä on tänään ne ava-asiat, millä Jymy Jussit sitten kellistetään ja pidetään ennen kaikkea nämä kovat lyöjämiehet niin vähillä tilanteilla? No, kyllähän meidän kolmas tilanne pelaaminen on ollut oikeinkin huikealla tasolla ja nollatilanteesta lähtien niin helkkari hyviä pelejä on ollut. Ja sitten se oma sisäpeli, niin ollaan saatu tehtyä tilannetta, vaikka ykköskeula ihan joka pelissä niin kuin täydellisesti pyörähtänytkään. Että viime pelissä kyykkäsin itse, olin siinä heikko, ja nyt kun siinä itse paranan sitten, niin avaimia useampi sitten ratkaisemaan peliä, ja kyllähän tuo Rönkkö Korhonen Akseli niin on lyönyt melko lujasti noita pinnoja hyvillä lyönneillä. Vielä viimeiset kommentit, minkä takia tänään kannattaa peliä jännittää? Kyllähän tänään räiskytään Hiukassa, että se on mahtavaa, kun nyt pääsee oikein näyttämään tunteita. Ja siinä kuultiin Joni Rytkösen kuulumiset näin ottelu alla. Tänään on varmasti luvassa mielenkiintoinen ottelu, vaikka harmaita pilviä taivaalle on kertynytkin, niin ei se olisi myöskään ensimmäinen kerta, että niistä huolimatta niin Hiukassa päästään pelaamaan kelpo säässä. Muutenkin tänään nähdään varmasti kovia kaksinkamppailuja kentällä siellä vastustajan leirissä. Ehkä yksi tämä sarja pelätyy ase ja ehkä yksittäisistä pelaajista sellainen, joka pystyy joukkueelleen kääntämään otteluita, jaksoja. Jukka-Pekka Vainionpää, Jymyllä Roope Korhonen, jotka vuosikausia kilpailleet nyt lyöjäkuninkuuden tittelistä, olleet siellä kärkikahinoissa, nähdään vastakkain, miten Jymy ulkokenttä torjuu Jukka-Pekka Vainionpää yritykset ylipäätään, millä määrällä niin Jymy Jussit saa tilannetta tänään ainakin nyt edellisessä ottelussa, niin Koskenkorvalla Jymyn nollatilanne pelaaminen oli sitä luokkaa, että tilannemäärä jäi kotijoukkoilla silloin pieneksi, ja kuuma Patrick Wallstein ei päässyt kuin yrittämään se puolenkymmentä kertaa, mutta kotiutti sieltä 5. Saa nähdä, kuinka tänään käy. Tulkaa jännittämään Hiukan pesäpallostadionille kello 16.